Pietiläisen Janne taas terve. Kymmenlehden uudessa numerossa mä käsittelin artikkelissani kamppailu-urheilijan fyysisen koon merkitystä harjoitteluun. Tämän videopätkän tarkoituksena meillä olisi hieman havainnollistaa tätä samaa asiaa visuaalisesti. Apuna mulla tässä pätkässä toimii meidän seuramme pääohjaaja Teemu Launis, joka mun tavoin ottelee aktiivisesti lukkopainissa ja brasileissa jiu-jitsussa. Ja kuten aktiivisimmat seuraajat on ehkä huomanneet, me ei välttämättä ole aivan saman painoluokan kavereita. Teemun tiputtaessa ottelupainonsa alle 66 kiloon ja mun otellessa raskaassa sarjassa ottelupaino ollessa 110-115 kiloa. Kuitenkin me harjoitellaan hyvin paljon yhdessä ja se on tulosten valossa ollut ilmeisesti kohtuullisen onnistunuttakin. Ja tämän pätkän tarkoituksena myös hieman havainnollistaa, kuinka erikokoiset kamppailu-urheilijat voi tehokkaasti harjoitella yhdessä. Pienikokoisen kamppailijan ongelmaksi saattaa muodostua vastustajan fyysinen liikuttaminen. Kuten tässä hieman karrikoidusti osoitamme, pienikokoisella kamppailijalla saattaa olla vaikeuksia tekniikoiden suorittamisessa joko sen vuoksi, että niihin ei saada riittävää voimaa, tai yksinkertaisesti kehon mittasuhteet loppuvat kesken. Hyvänä esimerkkinä tämän kaltaista tekniikasta tässä Teemun yrittävät perhospyyhkäisy ja tässä kukkaispyyhkäisy. Sekä kehon paino että ottelijoiden mittasuhteet ovat hieman tekniikkaa vastaan. Myös lantiokaato saattaa olla hieman ongelmallinen. Lisäksi monista sidonnoista pois tuleminen niin sanotusti väkisin saattaa olla hieman vaikeaa. Ratkaisuna tähän ongelmaan on usein se, että vastustajan väkisin liikuttamisen sijaan pienikokoisen kamppailijan tulisi pyrkiä liikkumaan itse. Voimalla voimaa vastaan vääntämistä tulee välttää ja pyrkiä hyödyntämään tekniikoita, joissa vastustaja ei pääse käyttämään omaa kokoetuaan. Hyökkäykset tulisi kohdistaa vastustajan niin sanottuihin heikkoihin kohtiin, joissa fyysisestä voimasta ei ole suurta hyötyä. Tyypillisiä esimerkkejä tästä ovat erilaiset kuristukset sekä monenlaiset jalkalukot. Toisinaan pienestä koosta on jopa hyötyä. Voiman sijasta tulisi pääpaino olla tekniikoiden nopeudessa ja oikeassa ajoituksessa. Kaikesta edellä sanotusta huolimatta voidaan itseä isokokoisempien vastustajien kanssa harjoittelua pitää kuitenkin erittäin hyödyllisenä. Sillä tällöin käytetyt tekniikat hioutuvat väkisinkin tehokkaiksi ja niiden onnistunut suorittaminen itsensä kokoisten vastustajien kanssa on tämän jälkeen yleensä varsin helppoa. Kontrastina edelliseen, suurikokoinen kamppailuharjoittelija törmää usein kiusaukseen hyödyntää voima ja koko etuaan liiaksikin harjoittelussa. Tämä on kuitenkin lajissa kehittymisen kannalta yleensä varsin haitallista, sillä pelkkään kokoon turvautuminen ei kehitä taitoja laisinkaan. Tätä ehdottomasti parempi vaihtoehto on pyrkiä jatkuvasti aktiivisesti liikkumaan ja yrittämään lajin suorituksia. Tämä kehittää motorisia taitoja huomattavasti paremmin kuin pelkkä pelin jäädyttäminen koko etuun nojaten. Passiivisuutta ja voimaan nojaamista tulee välttää myös tilanteessa, joissa painovoima ei ole isomman ottelijan puolella. Yleensä suurikokoisella kamppailijalla on puolellaan myös raajojen ulottuvuusetu. Tätä tulee ehdottomasti pyrkiä hyödyntämään käyttäen tekniikoita, jotka perustuvat pitkiin raajoihin. Siinä oli pikkusen demoa
fyysisen koon merkityksestä kamppailulajien harjoittelussa. Ehkä keskeinen viesti on kuitenkin se, että älä anna oman fyysisen kokosi muodostua haitaksi tai esteeksi kamppailulajien harjoittelussa, koska läpi niiden historian sekä hyvin suuret että hyvin pienet ihmiset ovat saaneet harjoitelleet hyvin menestyksekkäästi niitä ja saaneet hyvin paljon onnistumisia, riippumatta siitä, ovatko kääpiöitä tai jättiläisiä.